Vahvista rahtivaraukset-sovellusta käytetään merikuljetusten rahtivarausten tarkasteluun, hyväksymiseen tai hylkäämiseen. Numero 20 tiilessä osoittaa, että sovelluksessa on 20 uutta tai päivitettyä rahtivarausta. Huomaa, että tätä numero koskee vain tulevia rahtivarauksia. Näytön yläreunassa näet erilaisia suodatusvaihtoehtoja. Näkymiin voi tallentaa usein käytetyt suodattimet. Esimerkissäni olen luonut suodattimen saapumispäivämäärälle. Alempaa näytöstä löytyy välilehdet, joiden avulla voi nopeasti vaihtaa uusien, vahvistettujen, hylättyjen ja peruutettujen rahtivarausten välillä. Näytön oikeassa reunassa on vaihtoehtoja sarakkeiden lisäämiseksi ja poistamiseksi sekä vientipainike tietojen lataamiseksi. Valitsen uuden rahtivarauksen. Näytön yläreunassa on useita välilehtiä, jotka sisältävät eri tietoja valitusta rahtivarauksesta. Tarkistan rahtitiedot. Syötän kontin tunnuksen. Tällä välilehdellä sä voit päivittää rahtivarauksen eri päivämääriä. Tällä välilehdellä voit lisätä tietoja matkasta sekä aluksesta. Täällä voit vaihtaa liitteitä rahdintilaajan kanssa. Huomautukset välilehdellä lisää muistiinpanon rahdintilaajalle. Vahvistan rahtivarauksen vahvista painikkeella. Rahdintilaaja saa vahvistuksen. Varaus on nyt siirtynyt vahvistettu välilehdelle. Myöhemmin rahtivaraus on päivitetty, joten valitsen kyseisen rahtivarauksen. Lähettäjä on lisän huomautuksen nyt. Tarkistan lastausohjeet ja vahvistan varauksen uudelleen.
Tarkistan toisen varauksen ja päätän hylätä sen. Kirjoitan huomautuksen rahdin tilaajalle. Hylkään rahtivarauksen hylkää painikkeella. Rahdin tilaaja saa hylkäysilmoituksen sekä ryhtyy tarvittaviin toimenpiteisiin. Vihje. Kaikissa BN4L-sovelluksissa on ohje, joka sisältää usein kysyttyjä kysymyksiä.